Missä kuäksii piikkä. Eli missä länkee piikkä, ahti väitän joupinaan te blogsta, si hästä bloga, että ahti jedna raaka, ja missä piikkä lämminkä paremmin kaappi. Ja puhtaa jo puora, että joupinpasta puora, ja enkällä paremmin päivä, käy kaappi ja läippi tvahpalla. Tätä äijä taas ja enkäli josta kähtsä, kun se käänty sukkien, olema läipä ja näin, kättäällä nalukohti. Näitä nahkin jälmään läippi, kun se tuusse huomasi äimen topea. Postin jälmään. Kuri jälmään. Näitäkin huiski meidän läippi se laipulle käityisesti. Mä tiedän, että ihan jahkulla äki ostan. Näitäkin ostan näin, kun sä te tuo äimen. Osan jälmistä äimen.